tälle porukku. On täällä minä Tervolassa vaarasahalla ja meillä sitten se ei pystytä tietokoneella tekemään kuorman lähetyksiä, niin me tehdään erätiedot, niin jos joutuu manuaalisti laittamaan, esimerkiksi niin tänne Suomeen, kun ajetaan sahoille tukkeja, niin tehdään tämmöiset avlämningspitot, eli pinolaput. Eränumero, sitten on auton numero, tämä meidän logistiikkavirman 5 numeroa, ja sitten on auton numero 7 numero. Sitten tulee tuohon leimat, mitä on pumpaissa, päivämäärä, millä on purettu, minne. Puun myyjän nimi, no näihin ei tarvitse, osoitteita ei tarvi, ja sitten on metsäyhtiö, minkä puita ne on, niin ollaan tuohon kirjoitettu jo. Ja sitten täällä on tietenkin näitä ruotsin näitä merkintöjä, mitä purjus purettaa, niin tuossa on niin purku lisää. No siihen minä vaan aina nelosen, kun tänne purettaa, niin itse se on omaa purkua aina. Se on niin merkki siitä, että se on omaa purkua. Sitten nuo WAG-standardeja, mutta ne ei enää olla voimassa. Ja kilometrit, mutta ne löytyy tietokoneelta. Nuo sitten. Montako nippua on? Pannaan siihen niin 3, jos on täyskuorma. Niin yhden erän puita on täyskuorma, niin 3 vain tuu. Ja sitten kun mulla on 6 tukkia, niin tuohon pannaan vain kuutiomäärä. Minä pannaan karkeasti vain 60 mottia. Ja tuonne omat allekirjoitukset ja tämmöpä firman nimen tuuhon ja tietää kuka se on tuo. Tämä on niinku kopiolappu, tämä päällimmäinen viian mitta-asemalle ja seuraava jääpi mulle. Ja sitten tulee tämä hyvä juttu, niin traavisylttejä, eli nämä on, tässä on 3, siinä on katkoviivat näissä pahveissa. Ja saat joka nippuun laittaa tämmösen lapun, ei tarvi mitään tämmösen isoja lappuja, koska tämä numerosarja löytyy tältä Kuitikylän reunasta. Niin sen pystyy yhdistämään siihen. Tämä on kyllä pirun kätevä systeemi, ei tarvi mitään pahvilappuja alkaa kirjoittamaan rustaalle. Muuten kun nitojalla ampuu kiinni sitten tuon kumpurukan. Semmonen systeemi. Autossakin pussista. Joo, no minä ihmettelin, että se kattoo. Niin ouvasti on heilu ja lenksutta ollut tällainen oikki. Se on varmaan toisen lähipuolella, niin ei ollut. Tuntuu vaan, että kovalla maalla lasta. No vaan siihen, että pitää vissiin rako jättää tuohon. Väliin, että pääsee tuota läpi ajaa. Sinnehän olisi tuonne vällinkin olisi pystynyt purkamaan, vaan puretaan tähän pöydän lähelle, jos se sattuisi tästä lähtemään nopeammin tuohon lajitte. Eikö ne ollut vaan jalat kunnolla maassa? Joo, niin minä tosiaan tuossa lappuhommaa näytin vähän, että miten merkataan kuormat, jos niitä puretaan semmoisiin paikkoihin, missä ei pystytä tietokoneella kirjaamaan niitä, niin tai näitä kuormia. Niin se taatetaan tosiaan, siinä on kaikki ne, mitä on ennen aikaa tarvittu tietoja siihen. Minä muistan silloin 2007, kun olin ajamassa tuolla etelässä myrskypuita, niin
herranen aika, siihen piti kirjoittaa tekstiä niin kuin Raamatussa. Siihen piti kaikki jotkut huuvut, koodit laittaa ja semmoiset ne löytyy noista ajomääräyksistä. Tää meni jo alakkuun, niin 15 minuuttia täyttää sitä lappua. Kun ei tiennyt, että mitä sitä pitää mihin niissä rakkeeseen laittaa. Kaikki tosiaan pystyy justiinsa kaikki lastarin numerot laittamaan ja lastausauton numerot. Se oli se vääkstandardi homma, mistä minä sanoisin, että sitä että ei ole enää käytössä, vaan kyllähän se mahtaa olla vielä käytössä, kun se vääkstandardi tarkoittaa, kun täällä on 4 eri painoluokitusta noilla teillä, PK1, PK2, 3 ja 4. 4 on tämä, missä saa 74 tonnisilla. 74 tonnisilla just se on näillä 70 tonnisilla ajoja. Niin se oli se koodi, oliko se 4000 piti kirjoittaa siihen, jos PK4 tietää ajaa, mutta sehän on nyt niinku semmonen, ainakin täällä, niin sehän on niin kuin standardi se PK4. Ja mä tuolla alhaalla kun ajoin niin Uppsalan seuvussa ja siellä on paljon niitä PK2-teitä, niin se piti tehtaalla aina sitten ilmoittaa tai sanoa tuonne mittamiehelle, kun se tietokoneelle naputteli, että se on kuormaa haettu vaikka PK2-tieltä, niin sehän ei ollut kuin PK2-tie, se taisi olla 53 tonnia kahdessa oli kokonaispaino. Niin sen tietää, niin se oli kato sitten tilityksiä sitten, niin siinähän oli joku prosentuaalinen korotus siihen taksaan, että siitä sai niinkö sai sitten niinkö täyden hinnaa kuitenkin sitä kuormasta, vaikka joudut ajamaan alikuormalla. Se on sitä varten se sitä tilityshommaa varten se backstart. Lapussa. Niitä oli paljon tuolla, varsinkin sieltä kun ajoi sieltä Lysterön saaresta, eli se on siinä, niitähän on satoja niitä saaria siinä. Tukholman saaristoa se taittaa olla, niin siinä lautalla meni yli. Ja siellä oli kaikki tiet, oli PK2 siinä. Ja ainakin se tuohon se tietokoneella muistaakseni piti, joo tietokoneella se piti tehdä semmonen ilmoitus siitä. Lautalla oltiin, tai meni yli siellä, niin se oli silloin ainakin, niin olikohan se 660 kruunua per suunta. Se lauttamatka. Se ei siinä ollut, kun sieltä ajoi sitä Lysteröstä, niin siinä meni ikään 10 minuuttia. Mutta sehän oli se odottaminen sitten aina, kun se... Että ei se sillä... No tietenkin, jos oikein hyvää aikaa satut sinne, että ei tarvita aamulla, että siellä ei vielä ollut niinku saarenpäin menijöitä, niin sillahan se oli hyvä homma, niin kun laskee tuntihinnon, niin jos saat suoraan ajan lauttaa, niin tämä on melko hyvä tuntihinta autolle tulee. Ja luonnollistehan se oli raskas kalusto, niin oli etusijalla siihen lautalle. Ja sitten nämä missä oliko niitä asukkaita, niillä oli tietenkin jotkut tunnukset niissä autoissa. Niin pääsivät kyytti aina, vaan se oli melko iso oli se lautta, että siihen sopi helvettiin, minä muista paljon, monta täysperävaunuyhdistelmää sopii siihen.
Olisiko se ollut joku 400 tonnia varmaan se kantavuus siinä. Siinä oli monta oli rekkaa ja linja-auto oli kyydissä monesti. No, tämä on oikeastaan ainut paikka, minne niin joudutaan purkamaan tuota. Aina itse, mutta tuota. Harvoin tosiaan näitä omaa purkupaikkoja meillä. Keliin raahakseen porukka. Tätä kannattaa tuon vähillä ajolla niin alkaa repimään. Ensimmäisen kuorman tuonut 2004 vuonna. Silloin niitä on. Nyt sitten se seuraavan kerran se oli kun minä kävin, niin siitä onko no 3 vuotta aikaa. Eli sehän on ollut joku 2020. 16 vuotta oli. Väliä tuota käymiskertojen välillä, niin tuota on paljon on muuttunut, on hienot pelit ja vehkeet tällä kyllä. Ja no se on ihan kylmä tosi asia, että se on. Sehän on tuota investoitava, jos meinaa pysyä pelissä mukaan. Mä osaan auton hommassa. Mahdollisimman uusia vehkeitä eikä niitä vanhoja resuja riitä korjata. Varmasti pitää parantaa siinä. Pitää ottaa koulukuntaa monella. Ensi kuun puolella niin vähän tuota, tuoreemmaksi muuttuu tuo pirssi. Tuolta. Norjasta löytyi semmonen 400 000 ajettu Next Geni 650 Ritemi. Tähän alkukesästä pääsee tuota ajamaan vaan vereksemmällä kamppeilla. No ei se ole nyt pari vuotta uudempi, mutta puolet vähempi ajettu. Mutta siinä menee tuota. Mä luulen, että mä käyn vaan ensi kuun alakupuolella hakemassa sen. Tuolta
sulla on kanijaloiset asioilla. Tai sinne tulee se auto, joka vapautuu. Jospa sen pääsis sieltä hakemaan itekkaan. Iteen, niin vaikka siinähän menee joku viikko, kun tuota... Se on melkoinen paperihomma, vaikka Norjasta tuot auton. Se on kyllä jännä homma, kun se ei... Ei kuulu EU-alueeseen, niin. Ne pitää olla tuota kaikki mahdolliset tyyppihyväksyntä paperit mitä on, eli se on niinku jostain kauempaa tuota sitä veheittä. Se ei oo vaan käydä hakemassa ja käydä konttorilla, se pitää tuota liikennevirastolle lähettää paperit siitä autosta. Ja no siinä ei siitä niin paljon tarvitse tehdä, kun siinä on kuitenkin alleajosuojat ja vetokiat sun muut on niin näitä samoja mitä meilläkin on, niin ei tarvi niitä enää alkaa asentelemaan katsastukseen. Olikohan siinä mitään muuta? Se, Suomesta kun ostaa auto, niin se on oikeastaan vähän vielä työlämpi tuota, kuin Norjasta. Kun siihen pitää rakennella tuota alleajosuojat ja puskurit laitella, takapuskurin ja mitä siinä on kaikkea muuta, vetokitaa vaihtaa. Paksumpi puu sinne ja pannaan tämä ouempi tähän reen. No. Pikkusen se jää tuon laita tuohon hölmösti. No, se on nyt sille. Onpa meillä siinä, kun se on muutaman viikon joutuu odottelemaan niitä papereita, että saavi katsastukseen se auton, niin tuota, meillä pitää sen kuitenkin nosturitelinen laittaa. Se on tuota kiinteällä nosturitelineellä, niin kuin tuolla alhaalla ja Norjassa ruukkaa olla, ne ei sillä löysäli vinssiä perästä. Se laitetaan vaan semmoinen alue, mutta se itse laitetaan tuossa hallilla, että tilat on jo sitten tuota jonkun verran kokemusta ja näkemystä nostettu, että miten ne laitetaan. Niin laitetaan itse. Häätä tiedä joskus jos tuota ihan alusta asti rakentaa sitten tuota auto, että pikkuhiljaa hommaa alustajia. Siinä laittelee aina hiljalleen. Onhan siinä, kyllähän siinä tietenkin jonkunlaisen penni säästää. Paljon täällä niitä varsinkin tuollaisen isompia kuljetusliikkeitä on tiiä tuossa, mitkä on, niin ne tekee ihan itse apurungot ja kaikki ne ihan metritavaranatilla rauhat. Mutta tietenkin on nosturitelineet tulee valmiina, mutta ne on melko kalliita nuo
niinku laksoi ja muuten se läpi telinnet, eli sinne on sivulle jättävät telinnet. Se on Laakson telinekin, niin sehän on arjottako 12-13 tuhannen euroa hujakolla 12 teline, ja se mahtaa sen puhdas läpi se hydraalinen kääntöpöytä teline, niin se on muutaman tonnin kalliin, mutta ne on semmosia, että ne on niitä pystytty ihan huoletta tuota. No varmaan minä olen ollut kolmessa autossa pystyy käyttämään. Ne on sen verran lujaa tekko. Mikä se sirisi täällä? Oliko se vaikka se ilmajousi tuota? Ilmajousi jotenkin kohisi ja suhisi. Nyt me otetaan tuosta nuo dipenterit ja katsotaan. Oh, niitä ja sen verran, että ne saa pikin. Ne vaan pannaan tuota. Pitkin pannaan vähän ylemmäksi, näkee tuota. Pyöräkonekuski lukkia tuolla. Tarvitko maarassa kun lukki. Oh. Minä pelaan hakemaan uutta. Juu. Toista keikkaa lasetellaan tuonne Tervolaan. Keväältä nyt juontopuita tuosta kelekkaan niitä pois. Alkaa mennä tuota pilive, että mennään katoa sajeilla. Aamulla se satoi jo vettä tuossa Övertorniolla. Älyttömiä, mutta kasteli kuitenkin asfaltin. Ei se kerennyt paljon hankkia syö. Vähän se kasteli niitä. Joo, se minä tuot. Vaihon sen oman kanavan nimen nyt YouTubeen. Se on mulla se aikaisempi Honda 79, niin se on. Se on joka paikassa mulla, niin minä pitää tämän YouTubeen laittaa vähän eri nimellä. Kuitenkin on enempi tänne autopuoleen painottuvaa kuin tänne rekkaraskalle puolelle YouTubeen homman. Muut on sitten enemmän henkilökohtaisempia, eikä henkilökohtaisempia, mutta kaiken maailman muita juttuja. Tää vähän kertoo historiasta Honttas nimestä, kun mä olin Taivalkoskella mettäkonekoulussa silloin 95-98. Mä menin sitten tuonne työharjoitteluun sinne, no puhuin aikaisemmilla videoilla siitä, kun mä rakennushommissa olin, niin sinne meni töihin ja sinne tuli johtajan poika sitten. Poika aina minua hallilla kuhtui, että poika tuuppa tänne ja poika sinne ja missä se poika on, ja se sitten kiiti pahti välistä pois, missä se poka on. Poka tänne. Sitten se muuttui Honttaksen pokaaksi. Ei kun pokaa Honttakseksi välillä, vaan sitten se on, ei perkele, että sehän on naisen nimi. Eikö se ole se sarjakuva hattu, se poka Honttas. Kyllä se on Honttaksen poka. Tämä parempi, että sovitaan, että sinä olet Honttaksen poka. Minä ajattelin, no sovitaan vai? No se on sitten joka paikassa, että tuolla sen kotikylillä Kuusamossa, niin kylläpä ne kaverit ja kenen kanssa töissä on ollut, niin Honttakseksi ne sanoo minna, että ei minna omalla nimellä juuri monikaan sanoa. Se on joskus varmaan 97, joskus kevät talvella. Oli
työharjoittelussa siellä, niin se sillä on se nimi, niin sehän on jo 20, no nyt itse asiassa alkaa olla 26 vuotta vanha lempinimi, että ei se ole, ei se ole, niin kuin, ei ole minun keksimä, eikä se ole mikään ihan niin kuin, nyt vasta keksitty. Semmonen on tuota tausta tuolla Honttaksella. Joo, mehän tosiaan täältä ei nyt pelkästään me, vaan moni muukin tuota yhtiö. Ja autoilijat toimittaa Suomen puolelle. Aika paljon puuta, että sitä on tullut tuosta Ruotsin puolelta, niin en tiedä tarkkaa määriä, mutta muutamia satoja tuhansia kuutiota vuodessa, niin Suomen puolelle ajetaan niin Ruotsin puolelta. Kaikki melkein mehtäyhtiöt ajaa. Niitä on toimituspaikkana on ei niinkö pelkästään meidän, mutta minne ruotsalaiset autot Suomen puolelle toimittaa tässä, niin lähtee ylhäältä päin luettelemaan, niin Kolariasema, junaterminaali, Pellon terminaali, Tervolassa kaksi paikkaa, kaksi sahaa, molempiin on toimituksia, ja Kemissä on sitten Veitsiluodon saha ja Metsä Group massatehas on siellä. Näitä monesti ajetaan, mekin ollaan ajettu sillä lailla sekaan kuormia, että tuolta kun on tullut vaikka että yksi nippu on ollut tukkia ja niin kuin Tervolan tukkia, ja sitten on kaksi nippua saatu koivua kyytiin, niin ollaan ajettu semmoista lenkkiä, että jos varsinkin sillä, että kun lanssi on loppunut, että saa varsinkin, että saapi molemmat niin puutavaralla lajit loppumaan, että niin tulee niin samalla kormalla pois, niin ollaan tuotu se yksi nippu tähän Tervolaan, ja Tervolla on puotettu sahalle, ja siitä jatkettu kahdella nipulla Kemmiin, siitä ei kuitenkaan ole kuin reilu 40 kilometriä, niin tyhjiä niille alkaa, jos sille ei varsinkaan siellä mehtäpäässä, niin on lähellä missään täyttöjä, niin se tulee kerralla sitten tyhjäksi, eikä tarvi niitä purkaa sitten minnekään tuolla väline, kun se on taas plus miinus nolla se tilanne, että puraatko sinä tuonne jonnekin matkan varrelle ne ja oottelet, että saat jostain täyttöpuita ja taas uudestaan ne lastaat kyyttiin sitten. Niin se on sama kuin jos se mahtuu kyyttiin, niin muuta kuin sahalle ja siitä vain jatkaa Kemmiin. Niin se on lanssi. Lanssi on selvä sille. ei se tarvi aina olla se täyskuorma yhteen paikkaan. Tulee jos muutama reissun vuodessa tekee tulleen, että se vaan helpottaa ja jouduttaa omaa työtä. Semmonen, nyt päästä ollaan Tervolassa, tässä on se toinen saha virma, tähän minä emme voi, tähän tulee ihan uusi sahalinja, pelit ja vehkeet. No joo, semmosta.